Heipä hei ja tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Tänään on nyt vihdoin vuorossa uusi tutoriaali siitä, miten tehdään keppihevonen. Mä oon aikaisemmin tehnyt tällaisen videon, mutta se on jo aika vanha ja mulla on pikkusen tekotavat muuttunut, niin ajattelin, että voisin tehdä kokonaan uuden tutoriaalin. Ja sen pidemmittä löpinöitä hypätäänpä nyt sitten suoraan tähän hevosen tekemiseen. Ensimmäisessä vaiheessa meidän pitää nyt piirtää ja leikata keppihevosen palat. Tarvitset kankaan, josta sä sen teet. Mä valitsin tällä kertaa tällaisen vaaleanharmaan fliisen. Ja sitten tarvitaan se keppihevosen kaava. Ja keppihevosen kaavan tekemiseen multa löytyy myös vähän tarkempi tutoriaali ja mulla on myös kaavoja myynnissä. Sitten tarvitaan jonkinlainen kynä. Mä käytän tällaista mustaa tussia. Tarvitaan sakset. Ja myös viivoitin tai joku muu mitta, jolla sitten mitataan se keskipalan leveys. Niin ja jos teette velpoista tai muusta venyvästä kankaasta, niin tarvitsette myös tukikankaan. Mä en nyt sitä tässä videossa näytä, mutta mä voisin tehdä ihan erillisen videon jossain kohtaa niin kuin tukikankaan käyttämisestä. Sehän ei eroa oikeastaan muuten kuin, että teidän pitää myös siitä tukikankaasta leikata ne hevosen palat ja sitten silittää ohjeen mukaan ne siihen kankaaseen kiinni. Aloitetaan keppihevosen tekeminen sillä, että avataan tää kangas. Sitten varmistetaan, että mihin suuntaan tää karva menee. Ja mä tykkään pitää tämän kankaan silleen, että se karvan suunta on alaspäin, eli kohti mua, kun mä teen tätä. Eli varmistetaan, että se karva menee alaspäin. Eli piirretään nurjalle puolelle. Mä yleensä aloitan sillä, että mä mittaan ton keskipalan ensin. Eli normaalikokoista hevosta, tällainen keskikokoinen keppari, niin sitä varten mä teen yleensä 5 sentin levyisen keskipalan. Ja keskipalan pitää siis olla molemmista reunoista sellainen suora, tasapaksu. Ja teette siitä mahdollisimman pitkän. Mä leikkaan aina tämän koko kankaan reunan mittaisen. Mutta keskipalan voi myös yhdistellä useammasta eri palasta, jotta sen ei tarvi olla kokonaan yksi pitkä pötkö. Eli mä aloitan sillä keskipalan mittaamisella. Mittaan tosta kankaan reunasta mahdollisimman pitkän 5 senttiä leveän suoran suikaleen. Keskipala on nyt mitattuna. Eli mä teen tällaisia lyhyitä viivanpätkiä tästä tämän koko reunan pituudelta. Tuon keskipalan voisi leikata jo tässä kohtaa, mutta mä yleensä leikkaan kaikki palat yhtä aikaa. Eli nyt tehdään nämä hevosen sivupalat. Sivupaloja varten otetaan tää kepparin kaava täältä ja asetellaan se tähän mahdollisimman reunaan. Mä en tykkää yleensä tuhlata kangasta, niin mä koitan aina saada noi hevosen sivupalat tähän mahdollisimman tiiviisti, jotta siihen ei jäisi hirveän paljon sellaisia hukkapaloja. Mutta ei muuten kun piirretään hevosen molemmat sivupalat. Halutessaanhan tämän kaavan voi myös nuppineuloittaa kiinni tähän kankaaseen, mutta mä ainakin itse saan pidettyä sen niin hyvin paikalla, että se tulee oikein ton kaavan mukaan piirrettyä. Ja mä en tykkää siitä, että mun kaavassa on sellaisia pieniä reikiä, kun sit se lähtee helposti repeämään. Eli tehdään yksi sivupala näin päin. Ja sitten tehdään myös toisinpäin sivupala, että saadaan molemmissa paloissa tämä karvapuoli niin kuin oikealle puolelle, että toisesta ei tule sellainen, että karva on ulkona, ja sitten toisesta tulisi että karva on sisäpuolella, eli tulee tämä nurjapuoli. Ja etenkin tässä yritän asetella ton kaavan silleen, että menisi mahdollisimman vähän kangasta haaskaan. Siinä meillä on nyt molemmat sivupalat piirrettynä, ja samaten on sitten mitattu tämä keskipala tähän alareunaan. Seuraavaksi vaan leikataan nämä kaikki palat irti, eli näitä viivoja pitkin. Jotkut on myös joskus kysynyt, että minkä takia mä leikkaan niitä sivupaloja tavallaan yhtä aikaa. Että mä taittaisin tämän kankaan tälleen kaksinkerroin ja sitten leikkaisin tästä vaan reunoja pitkin, jotta siitä saisi leikattu yhtä aikaa 2 palaa. Niin miksi mä en tee niin? Syy on hyvin yksinkertainen, koska niistä paloista ei tule samankokoiset ja siinä menee ihan hirveästi kangasta haaskaan. Joten sen takia suosittelen piirtämään molemmat sivupalat ihan erikseen ja myös leikkaamaan ne sitten erikseen. Ja tämä nyt ei varsinaisesti liity keppihevosen tekemiseen, mutta kuitenkin joku tulee tätä kysymään, että miksi mä en käytä fliisessä tukikangasta. Tukikangasta ei kannata käyttää turhaan. Siitä tukikankaasta saattaa olla enemmän haittaa kuin hyötyä. Se saattaa esimerkiksi vinouttaa hevosen tai tehdä siihen ryppyjä. Eli kankaat, jotka ei veny tai jousta, niin ei tarvitse tukikangasta. Ja nämä fliiset, mitä mä käytän, nämä on tällaisia aikapaksuja ja ne ei juurikaan veny. Eli kannattaa sen tukikankaan käytössä todellakin noudattaa niitä ohjeita, että mille kankaalle se on tarkoitettu. Nyt on kaikki palat leikattu, eli molemmat sivupalat ja sitten tämä keskipala. Ja kaikki tällaiset palat, mitä tuosta leikkaamisesta jää, mitkä on tarpeeksi isoja korvien tekemiseen, niin mä säästän nämä. Eli heitän mahdollisimman vähän kangasta roskiin. Sitten kun ollaan saatu hevosen sivupalat leikattua, niin laitetaan ne tolleen päällekkäin ja katsotaan, että ne on tismalleen samanmuotoiset jokaisesta kohdasta. Ja sitten leikataan vielä hevoselle suu. Ja varmistakaa, että siitä tulee yhtä pitkä molemmilta puolilta. Mä leikkaan yleensä noin 6 senttiä pitkän suun. Eli suuta varten leikataan vaan tällainen suora viiva.
Seuraava vaihe keppihevosen tekemisessä on ommella se. Ensin ommellaan tää keskipala toiseen sivupalaan ja sitten tohon toiseen. Sen voi tehdä käsin, mutta mä ompelen nykyään hevoset täysin ompelukoneella. Ja yksi vaihe, mitä mä en tässä tee, niin on tämän keskipalan nuppineuloittaminen näihin sivupaloihin. Eli tämän sivupalan voisi kiinnittää ensin nuppineuloilla tähän niinku koko hevosen ympäri ja sitten myös tuohon toiseen sivupalaan, mutta mulle se on vain turha välivaihe ja mä en hyödy siitä nuppineulottamisesta mitään, koska mä muutenkin osaan ommella sen täysin suoraan ja niinku silleen vastakkaisiin kohtiin. Mutta halutessaan voi toki nuppineuloittaa. Eli siis ommellaan nyt tää keskipala ja toinen sivupala yhteen. Mä aloitan täältä niinku kepin kiinnityskohdasta. Laitetaan siis kankaat tälleen niin kuin oikeat puolet vastakkain. Sit vaan ommellaan tästä reunojen mukaisesti ihan niinku koko tämän hevosen ympäri. Ja mä käytän ompelukoneella ihan normaalia suoraa ommelta. Ja jos ompelette ompelukoneella, niin kansi olla aika tarkkaa, että sitten ommellessa niin venytä esimerkiksi tätä sivupalaa, koska sit siitä tulee vino, vaan että ne kankaat on tässä niin päällekkäin tälle niin rennosti, jotta kumpikaan ei sitten veny mihinkään suuntaan. Niin, ja mä itse en jätä mitään niin saumavaroja, eli mä ompelen mahdollisimman läheltä tätä reunaa. Mä jätän jonkun maksimissaan 5 milliä niin kuin tavallaan tuohon saumavaraa, jotta mahdollisimman reunasta. Ja sitten jos täällä on tällaisia niin kuin tosi teräviä käännöksiä, eli 90 asteen käännöksiä esimerkiksi, niin sit mä vaan nostan ton ompelukoneen jalan ylös ja sit käännän tän. Ja se on parempi nostaa toi jalka ylös, että ei niinku yritetä väkisin tässä kääntää, koska sitten saattaa käydä niin, että toinen pala niinku silleen venyy tai menee ryptyyn, niin sen takia kannattaa nostaa tota jalkaa. Nyt on tää ensimmäinen sivupala ommeltu kiinni tähän keskipalaan. Ja mulla jäi tämän verran tätä keskipalaa yli. Jos teillä loppuu jossain kohtaa niin tää keskipala kesken, niin sit vaan leikkaisitte lisää keskipalaa ja sit vaan niin kun yhdistettäisiin se tähän. Eli laitettaisiin nurjat puolet vastakkain ja ommeltaisiin tästä. Ja tää olisi siis pidempi pala, niin sit se jatkuisi siitä. Ja jotkut tekee myös tän niin kun suun ihan erillisenä palana. Eli että tää niin kun suun kohtaan tuleva keskipala, että se olisi niin kuin erillinen, eli se leikattaisi niin kuin tosta ja siitä tosta. Mä en oo itse nähnyt siinä mitään järkeä, että miksi se pitäisi tehdä niin. Ihan tällä tavalla yhtenäisenä keskipalana sen saa mun mielestä kaikista niin kuin siisteimmin, ja se ei vaikuta mitenkään siihen, niin kuin, että se suu pysyisi jotenkin paremmin kiinni, jos tämän suupalan tekee erillisenä. Niin sen takia mä mahdollisuuksien mukaan teen ihan tämän koko hevosen ympäri niin kuin yhtenäisenä keskipalana. Seuraavaksi me lähdetään sitten ompelemaan toista sivupalaa kiinni tähän. Tässä kohtaa voi käyttää vähän nuppineuloja, jos haluaa. Elikkä tämä sivupala pitäisi saada ommeltua tähän keskipalaan niin kuin tismalleen vastakkain kuin mitä tämä toinen sivupala. Mä yleensä lähden sitten täältä niin kuin jostain, joko tästä suupielestä tai sitten otsasta. Täällä on havaittavissa tavallaan tällainen niin kuin ikään kuin kulmakohta tässä. Ja no täällä sitten on nämä huomattavasti terävämmät kulmat. Mä ehkä lähden tästä otsasta. Mä katon tästä otsasta tämän niinku korkeimman kohdan ja katon sitten tätä keskipalaa pitkin sille täysin vastakkaisen kohdan. Eli se olisi niinku suunnilleen tossa. Tosiaan kiinnitän tänne vastapuolelle toisesta sivupalasta myös tämän otsan korkeimman kohdan. Sen voisi tästä nuppineulolla laittaa kiinni, mutta mä saan pidettyä sen niin hyvin tuossa paikallaan. Sitten mä lähden ompelemaan tätä irti olevaa sivupalaa justiin tästä otsan kohdasta tänne niinku turvalle päin. Ja tämän toisen sivupalan kiinniomvelussa pitää olla ihan tosi tarkkana, että ne sivupalat tulee kiinnitettyä tuohon keskipalaan ihan vastakkain, koska jos ne ei ole vastakkain, niin siitä hevosesta saattaa sitten tulla vino. Mä ompelin nyt täältä niin kuin otsan korkeammasta kohdasta tähän niin kuin yläleukaan. Eli tästä nyt nähdään, jotta nämä niin kuin suun kulmat olisi tässä vastakkaisissa kohdissa. Eli tähän tulisi tällainen taitos. Tässä on molemmat kulmat. Tää on niinku suora, se ei mitenkään mene sille kieroon. Sitten seuraavaksi mä ompelen tän niinku yläkaulan. Tässä kohtaa lähdettiin ompelemaan äsken eteenpäin, niin mä tykkään yleensä tässä kohtaa ommella tän niinku yläkaulan. Eli lähdetään tästä tosiaan ompelemaan tätä kaulaa aina tänne kepin kiinnityskohtaan asti. Ja sitten kun täällä tulee tällaisia kulmia tai käännöksiä, niin ennen kuin mä ompelen sinne asti, mä aina varmistan, että tulee hanne vastakkaisiin kohtiin. Koska jos tässä kohtaa olisi tapahtunut jotain, että vaikka sivupala olisi
venynyt tässä kohtaa hirveästi, niin mun on tässä kohtaa helpompi purkaa täältä joku vaikka 5 senttiä, tai missä se virhe nyt on tullut, kuin että mä purkaisin tämän koko pitkän pätkän. Niin sen takia mä välillä pysähdyn ja sit katon, että tällaiset niin kuin kulma- tai käännöskohdat tulee varmasti tismalleen vastakkain. Kaulan takaosa ommeltu. Täällä nyt nähdään, että tämä keskipala kiinnittyy vastakkaisiin kohtiin, niin kuin näihin sivupaloihin. Eli se ei loppunut täällä esimerkiksi senttiä ennemmin, tai se ei ole niin kuin jäänyt pidemmäksi täällä, vaan se on ihan tasan yhtä pitkällä niin kuin molemmissa paloissa. Riitti tänne loppuun asti. Kuten tästä nyt nähdään, niin tää on hyvin ommeltu. Tässä tulee kulmat samaan kohtaan. Kaula on suora, vastakkaisiin kohtiin ommeltu. Otsa on samassa kohtaa. Suun kulma tulisi tänne samaan kohtaan. Ja tää nyt ei mitenkään lähde niinku kieroutumaan tai silleen spiraalille. Nyt mä ompelen sitten tän suun ja päämuodot ja muutenkin tänne loppuun asti. Voi olla, että mä pysähdyn jossain kohtaa vähän selittämään ja näyttämään tarkemmin. Mutta nyt on tosiaan se ompelun niin kuin tärkein ja tarkin kohta, koska suusta tulee tosi helposti vino, jos sitä ei ompele oikein ja kunnolla ja huolellisesti ennen kaikkea. Tästä me nähdään tää puoli, joka on jo ommeltu, niin kuin suun tavallaan keskikohta, se on tässä. Niin katsotaan, että tää toinen sivupala sitten ommellussa kiinnittyy tismalleen vastakkaiseen kohtaan. Eli on tosi tärkeää katsoa, että kaikki tällaiset käännöstaitos- ja kulmakohdat tulee tismalleen vastakkain. Eli tosi huolellinen pitää olla ompelussa. Ja tässä voi kiinnittää nuppineulalla, jos haluaa, mutta mä en niitä nuppineuloja tarvi. Mäpä näytän tässä kohtaa jo vähän paremmin. Eli mä oon nyt ommellut tän niin kuin suun sisäpuolen, sitten tähän niin kuin alaleuan kulmaan asti. Niin me nähdään, että tästä suusta tulisi suora. Kulmat on tässä vastakkain. Ja myös tää niin kuin sisätaitos täältä, se on täysin vastakkain tossa. Tän ei muuta kuin ommellaan nämä päämuodot ja sitten tää loppukaula tästä vielä. Ja miksi mä ompelen nää ompelukoneella enkä käsin? Niin ompelukoneella sä saat paljon tasaisempaa ja kestävämpää ommelta, joka ei sitten vuosien päästä lähde löystymään, kuten käsin ommelle. Noniin, tässä meillä on nyt kokonaan ja täydellisesti ommeltu hevonen. Ja se on helppo nähdä, että jos keskipala on molemmilta puolilta, sitä ei niinku jäänyt liian pitkälle tai se ei loppunut kesken. Vaan se on tarkasti molemmille puolille kiinnittynyt samaan kohtaan. Ja mitä nopeasti katsotaan tästä, niin näette, että se on suora. Täällä esimerkiksi suussa nähdään, että se on tällainen hyvin pysyy kiinni, eikä se niin kuin esimerkiksi väännä mihinkään suuntaan tai ole tällainen niin kuin avonainen. Eli nämä kaikki kulmat, yläkulmat ja alakulmat sitten täältä keskeltä, niin ne on tismalleen vastakkaisissa kohdissa. Otsa on vastakkaisilla kohdilla ja samaten sitten nämä päämuodot. Eli tosta ja sitten tästä ennen leukaa ja sitten tää leukakuoppa täällä. Nyt vaan käännetään hevonen oikein päin, eli oikea puoli ulospäin. Ja ennen täyttöä kannattaa olla ihan tosi tarkka siitä, että kaikki nämä kulmat tulee käännettyä huolellisesti. Vielä muuten tuli yksi juttu mieleen, että mikä saattaa aiheuttaa vinoutta. Niin ompelitte sitten käsin tai koneella, niin katsokaa, että tämä ommel tulee niin kun koko matkalta, ihan koko hevosen pituudelta niin kun yhtä kauaksi reunasta. Että yhtäkkiä itsellä ei ole ommeltu täällä ja se niin kun mutkittelee tässä, vaan että se pysyy tollasena hyvin lähellä reunaa. Mulla on tossa ihan muutama milli niin kuin NS-sauman varaa. Sitten kun on kaikki kulmat käännetty hyvin, niin mä laitan mun niin kuin käden tänne suuhun. Seuraava työ olisi tosiaan täyttää tää hevonen. Ja sitä varten meidän pitää nuppineuloittaa tää suu kiinni. Koska jos te lähdette täyttämään ilman nuppineuloja, niin sit se hevosen suu saattaa vähän törröttää. Tai siitä voi tulla vähän vino. Ja sellainen, että se ei pysy kiinni. Niin sen takia mä laitan aina nuppineulolla. Se voi myös laittaa hakaneulolla tai ihan vaikka ommella löysällä ompeleella. Mutta mä laitan molemmille puolille yhden nuppineulan. Eli niinku tavallaan nämä suun terävimmät pisteet tulisi yhteen. Ja että tää suu pysyy niinku suorassa tässä. Niin mä laitan tälle puolelle yhden nuppineulan. Näin, siellä on nuppinaula. Sitten vaan tänne toiselle puolelle samalla tavalla. Noin kulmakohdat vastakkain. Nyt tää suu ei tosiaan pääse aukeamaan sitten kun täytetään, vaan se pysyy tälleen napakasti kiinni. Seuraava vaihe hevosen tekemisessä onkin sitten täyttää se. Esimerkiksi jotain tasasta pintaa, kuten pöytää tai lattiaa vasten. Mä tykkään täyttää sen tuossa jalkojen välissä, koska mä pystyn pitämään niin kun molemmat puolet yhtä aikaa silleen litteinä. Ja mä laitan silleen hyvin napakasti vanua. Ei nyt silleen, että niinku saumat venyy, mutta kuitenkin, että se hevonen tulee niinku täyteen.
Ja sit jos sinne hevoseen jää jotain niinku tyhjiä kohtia, niin sit mä lisäilen sinne aina vanua. Mutta multa löytyy vähän tarkempi tutoriaali tästä täyttämisestä. Mä linkkaan sen tähän videoon ja laitan myös tonne videon kuvaukseen, niin voitte sen käydä katsomassa. Elikkä mä en nyt ihan hirveän tarkasti kerro tästä täyttämisestä muuten. Ja tässä täyttämisessä kannattaa olla tarkka, koska täyttö on yksi asia, mikä vaikuttaa ton ompelun jälkeen kaikkein eniten siihen, että tuleeko siitä hevosesta vino vai suora. Eli kannattaa tehdä se ihan todella huolellisesti, koska sillä on tosiaan tosi iso merkitys. Täyttämisellä saa täysin suorasta hevosesta vaikka miten vinon. Sitten seuraavaksi, kun meillä on hevonen täytettynä, niin tehdään korvat. Mulla löytyy myös korvien tekemisestä vähän tarkempi tutoriaali, mutta tällä hetkellä mä teen niin kuin suunnilleen muotoiset palat, eli kolmio, jonka kärki on sitten vähän tollainen kaareva. Eli näitä leikataan yhteensä 4 palaa, joista sitten ommellaan 2 tälleen vastakkain. Ja kun leikkaatte näitä korvia, niin kannattaa mitata ne tuossa hevosen päässä, että niistä tulisi suunnilleen oikean kokoiset, että ne ei ole niin kuin liian isot tai liian pienet. Nyt sitten vaan yhtä korvaa varten 2 tällaista palaa yhteen, eli tehdään silleen 2 korvaa. Sen voi ommella joko ompelukoneella tai sitten käsin. Mä päätin tällä kertaa ommella nää ihan käsin. Eli ommellaan 2 palaa yhteen ja siitä tulee sitten aina 1 korva. Sitten kun ollaan ommeltu 1 korva valmiiksi, eli siis ommeltu nämä 2 pitkää reunaa, tietysti tää alareuna jätetään täältä auki, jotta sen saa sitten käännettyä oikein päin. Mä käytän yleensä tässä vähän saksia apuna, että mä saan tämän kulman käännettyä täältä. Siinä olisi niin kuin 1 korva ommeltu. Sitten kun ollaan saatu se korva ommeltua, niin taitetaan se tälleen kaksinkerroin. Ja sitten ommellaan tää alareuna, eli kun se on käännetty kaksinkerroin, niin ommellaan tästä ihan molempien puolien yli, jotta nämä kaikki niin kuin 4 kangaskerrosta jää sitten siihen väliin, jotta saadaan siitä korvasta sitten tällainen, jotta sen voi ommella hevosen päähän. Niin, ja jos korvaan tosiaan laittaa koviketta, niin tietysti laitatte sen sinne ennen kuin sitten ompelette tämän kiinni. Mutta mä en nyt tälle laita kovikkeita. Näin, meillä on nyt 1 korva valmis tässä. Se voi seuraavaksi ommella päähän, mutta ommellaan tää toinen korva kasaan. Ja sitten kun olette ommellut tämän ja kääntänyt sen ennen kuin ompelette tämän alareunan, niin jos teillä on siinä päässä tällainen pieni muoto, tässä se on rajautunut niin kuin tohon suuntaan, niin sitten katsotte, että se toinen korva tulee toisinpäin, jotta se kaari on sitten niin kuin vastakkain, että ei tule 2 korvaa, jotka on niin kuin samoin päin, jotta molemmissa kaartaisi kärki niin kuin tohon suuntaan. Ei muuta kuin ommellaan toinen korva vielä tästä kasaan. Sitten kun ollaan nämä molemmat korvat saatu tälleen ommeltua kasaan ja nämä alareunat on ommeltu niin kuin kiinni. Ja tässä meillä nyt on molemman puolen korvat, eli näissä menee kärjet tolleen niin kuin sisälle päin. Niin seuraavana sitten kiinnitetään ne tuohon hevosen päähän. Ja sitä varten me tarvitaan myös nuppineuloja. Eli meidän pitää nyt löytää oikea kohta niille korville. Mä henkilökohtaisesti tykkään vähän katsoa oikeasta hevosesta mallia, että missä kohtaa ne korvat on. Eli ne kiinnitettäisiin tälleen hevosen sivuille, molemmille puolille. Ei niin, että kiinnitetään ne tähän keskipalaan, koska te näette, että siitä tulee tällainen jänis, jos ne kiinnittää tuonne keskipalaan. Eli tänne vähän niin kuin hevosen sivuille. Mä katson näille korville nyt oikeat kohdat tästä ja sitten näytän teille vähän paremmin. No niin. Nyt on tosiaan nämä nuppineuloilla kiinni tässä. Eli ne olisi niinku oikealla kohdilla. Ja mä tykkään kiinnittää korvat silleen, että niinku tää korvan etureuna, jotta se olisi suunnilleen niinku tässä leukakuopan kohdassa. Ja sitten katon niinku lähinnä tämän korkeuden tästä niinku edestäpäin, että tämä korva kiinnittyisi tähän niinku tällä nätisti, että se olisi ylöspäin, että se ei kaaru tähän suuntaan tai että se olisi tänne ulospäin lerpattaisi, niin silleen, että se on nätisti siinä pystyssä, eli joku pari senttiä tuosta keskipalasta. Ja toisella puolella sitten samaan kohtaan tosiaan. Sitten vaan ommellaan nämä kiinni ja mä yleensä aloitan ompelemaan täältä takareunasta, eli ompelen ensin tänne alareunan kiinni. Sitten tästä tämä etureuna. Viimeisenä ommellaan täältä tää takareuna. Siitä tulee vähän tollainen viisto. Joten ei muuta kuin ommellaan nämä molemmat korvat nyt kiinni. Nyt on korvat ommeltu kiinni. Eli mä aloitin ompelemalla tämän alareunan. Sitten mä ompelin tän niin kuin etureunan tästä. Sitten vielä niin kuin tän takareunan. Eli siinä on nyt korvat päässä. Ja seuraavana sitten tehdään merkki. Ja myös merkin tekemisestä mä oon tehnyt vähän tarkemman tutoriaalin silloin aikaisemmin. Mä linkkaan kaikki nämä tutoriaalit, jotka mä oon nyt tässä maininnut, niin tonne videon kuvaukseen, niin voitte sitten käydä katsomassa, jos tarvitte vähän tarkempaa vinkkiä.
merkkiä varten tarvitaan valkoista kangasta ja se on hyvä olla samaa kangasta mitä hevonen, eli tässä tapauksessa mulla on fleeceä. Jos haluatte tehdä sellaisen tosi ison merkin tai vaikka kirjavan hevosen, niin sen kannattaa tehdä upotettuna. Ja mä oon tehnyt myös upotetusta kirjavuudesta ja upotetusta merkistä niin kuin tutoriaalin, jotta se upotus tehdään siinä vaiheessa ennen kuin ommellaan hevosta. Mutta tässä tulee nyt tällainen aika simppeli hevonen. Sitten vaan suunnitellaan, että millainen merkki tälle tehdään. Ja tässäkin kannattaa katsoa, että tämä karvan suunta menee sitten tänne niin kuin alaspäin. Ja mä voisin tehdä tästä jonkun aika ison merkin, ehkä läsin, joka olisi sitten vähän enemmän tällä turvalla. Ja sitten kun ollaan leikattu sellainen merkki, mitä halutaan, niin sitten vaan kiinnitellään se nuppineuloilla. Sitten kun on merkki kiinnitetty nuppineuloilla, niin sitten vaan ommellaan se. Ja kannattaa aina ommella samanvärisellä langalla, mitä toi kangas on, eli tässä tapauksessa sitten valkoisella. Koska jos te ompelette tämän valkoisen kankaan vaikka mustalla langalla, niin se ommel sitten näkyy tässä. Eli seuraavaksi vaan ommellaan merkki kiinni. Tälle tulee tällainen vähän erikoisempi läsi. Eli tosiaan ommellaan ihan pienellä pistolla vaan tää merkki kiinni tähän kankaaseen. Nyt on merkki ommeltu kiinni, eli ihan tästä ympäri ompelin tällaisella ihan pienellä ompeleella. Seuraava vaihe hevosen tekemisessä on tosiaan harjan tekeminen. Ja mä päädyin tällä kertaa tällaiseen vaaleanharmaaseen mohairiin. Mä ajattelin, että mä teen tälle noin 15 senttiä pitkän harjan. Eli tällainen peruspituinen. Mä leikkasin jo vähän jouhia tuolta. Eli siitä tulisi joku tämän pituinen. Pituudenhan voitte itse päättää. Ja tämän harjan voi mitata ihan perinteisesti sillä, että pidätte tälleen molemmista päästä kiinni. Ja sitten vaan mittaatte niinku tälleen niitä jouhia. Tai sitten voitte käyttää apuna esimerkiksi vihkoa. Mulla on tässä tällainen pikkuvihko. Mä pyöritän tähän niinku ympärille. Ja sitten kun mä leikkaan tästä niinku vain toisesta päästä, niin siitä tulee sitten tämän pituisia pätkiä. Eli sopivia tän harjaksi. Ja sitten miten se harja kiinnitetään hevoseen, niin mä oon tehnyt aikaisemmin harjan kiinnittämisestä tutoriaalin. Mä myös näytin siinä miten tehdään pystyharja. Eli harjan kiinnittämistapoja on monia. Mulla on tällainen vähän nopeampi ja kestävämpi tapa nykyään käytössä, jossa mä laitan niin kun tavallaan apulangan tähän. Ja sitten mä kiinnitän siihen noin jouhet niin kun yleensä 2 kerrallaan, jotta siitä tulee vähän paksumpi. Ja sitten mä vielä ompelulangalla ompelen ne niin kun kiinni, että se ei niin kun irtoa hevosesta. Jos käytätte esimerkiksi villalankaa, niin sen apulangan teette sitten samasta langasta, mitä niin kun te käytätte siihen harjaan. Mutta koska tämä on mohairia, ja tämä on vähän tällaista niin kun hauraampaa kuin mitä villalanka, jos mohairi esimerkiksi kastuu, niin sitten se haurastuu ja sitten se saattaa katketa. Niin sen takia mä en tee tätä niin kuin apulankaa mohairista, vaan mä teen yleensä sen sitten villalangasta, joka on paljon kestävämpi. Ja mä valitsen mahdollisimman samansävyisen. Mulla nyt ei valitettavasti ollut vaaleanharmaata villalankaa, joten mä käytän tällaista ihan perusharmaata. Mutta se apulanka ei tule näkymään sieltä. Aloitetaan harjan tekeminen silleen, että mitataan NS-apulanka, johon sitten kiinnitetään tää harja. Eli mä mittaan tästä suunnilleen, että se tulisi tähän hevosen otsaan korvien väliin ja sitten tänne niin kuin kaulan alaosaan. Ja sitten jätän siihen vähän solmimisvaraa. Mittaan suunnilleen tollasen palan. Ja sitten mä teen tähän päähän solmun. Otetaan neuloja ja lankaa. Ja lanka on hyvä olla samanvärinen kuin tää hevosen kangas. Tai sitten samanvärinen kuin se harja. Sekään ei sieltä hirveästi tule näkyviin, mutta aina kansi olla samanvärinen kuin hevosessa. Niin katsotaan, että mistä kohtaa me haluttaisiin se harja alkavaksi. Hevosen harjahan ei nyt tietenkään ala täältä niin kuin alakaulasta. Eikä se ole sit ihan niin kuin tässä kaulan alareunassa. Mä voisin aloittaa se jostain tästä. Eli sitten mä vaan ompeluneulalla ja ompelulangalla kiinnitän tän apulangan tästä solmusta tähän. Sitten lähdetään kiinnittämään sitä itse harjaa. Mä otan näitä jouhia, joita mä oon leikannut tosta mohairista. Niin mä otan niitä aina niinku 2 kerrallaan. Jos laittaa vaan 1 kerrallaan, niin sit sitä harjasta tulee aika sellainen ohut. Ja sit jos laittaa enemmän kuin 2, niin sit tavallaan niistä solmuista tulee sellaisia vähän liian isoja ja ne näkyy sieltä. Niin sen takia mä tykkään laittaa vaan 2 kerrallaan. Ja katsotaan tälle, että päät on tasaisesti. Sitten taitetaan se tälleen 2 kerroin. Sitten tulee tällainen lenkki. Ja mä laitan sen tästä niin kuin apulangan ali. Näin, että mulla on tässä se lenkki. Tämän pään pujotaan tästä lenkistä läpi. Ja kiristän niin, että siihen tulee tällainen ikään kuin solmu.
Mä laitan tähän nyt pari ekaa, jotta mä saan tän niin kuin apulangan alun tästä piiloon ja näytän sit vähän paremmin. No joo, eli tässä on nyt alku. Otetaan 2 tällaista jouhea tuolta. Tasataan, että päät on niin kuin tasan tossa. Ja sitten taitetaan se kaksinkerroin. Tulee tällainen lenkki. Laitetaan se täältä apulangan alitte. Tälleen. Ja täältä lenkistä mä otan nämä päät ja vedän läpi ja sitten kiristän ton solmun. Sitten mä kiristelen sen täällä ja laitan sen napakasti tänne muiden jouhien perään. Sitten mulla on tässä tämä niinku ompelulanka. Näette, että tämä ompelulanka tulee nyt niin kuin ennen tätä jouhea, joka me just lisättiin. Niin mä pistän tavallaan täältä oikealta puolelta tämän jouhen taakse, minkä me just laitettiin. Sitten ihan palan matkaa tuolla niin kuin kankaan sisässä. Ja sitten se tulee ulos täällä niin kuin apulangan toisella puolella. Otetaan se sieltä. Ja sitten mä käännän sen tähän apulangan yli. Sitten taas lisätään toinen jouhi. Ja meidän ompelulanka tulee oikealta puolelta. Pistetään se niin kuin tästä lisätyn jouheen takaa toiselle puolelle apulankaa. Ja vedetään se sieltä läpi. Ja sitten käännetään taas tähän apulangan toiselle puolelle. Eli mä ompelen tavallaan jokaisen jouhen niin kuin tänne yksittäin kiinni, vaikka mä käytänkin tätä apulankaa. Joskus näkee sellaista, että näitä jouhia on laitettu tänne niin kuin useampi, esimerkiksi 4 kappaletta. Ja sitten vasta niin kuin tähän kohtaan ommeltais. Mutta me nähdään, että tänne mahtuu sormia ja tätä pystyy venyttämään. Ja se ei ole kiinni tässä hevosessa. Niin sen takia suosittelen, että ihan joka ikisen jouhen jälkeen teette tämän niin kuin ompeleen, koska näin se harja pysyy sitten napakasti kiinni siinä hevosessa. Se ei tosiaan lähde siitä nousemaan, vaan jokainen näistä on ommeltu niin kuin kiinni tohon. Niin ja tosiaan katsotte, että tämä harja tulee kiinnitettyä niin kuin tähän keskipalan keskikohtaan. Eli niin kuin tuohon kohtaan. Silleen tikku suoraan keskelle, mutta ei muuta kuin tehdään harja loppuun. Ja jos tästä harjasta haluaa niin kuin paksumman ja tuuheemman, niin tällä tyylillä siitä saa tuuheemman. Jos laitatte yhteen jouhituppoon vaikka niin kuin 3 jouhea 2 sijaan, ja sitten millä saa paljon paksuutta, niin laitatte nämä jouhitupot vaan niin kuin lähemmäs toisiaan, eli teette tästä harjasta tiiviimmän. Tää on tällainen, että nämä niin kuin jouhitupot on tässä lähekkäin, jotta niin kuin toi apulanka ei näy tuolta välistä. Mutta jos haluatte paksumman, niin sitten vaan laitatte näitä paljon niin kuin tiiviimmin tähän. Kuten näette, niin nyt ollaan täällä lähestulkoon jo otsaharjassa. Ja aika usein näkee silleen, että ihmiset jättää niin kuin tähän, missä tämä niin kuin harja loppuu, sitten mistä niin kuin otsaharja alkaisi suunnilleen tosta, niin tähän jätetään yleensä sellainen väli, johon ei tule ollenkaan harjaa. Mutta kun me katsotaan oikeaa hevosta, niin oikealla hevosella se harja jatkuu siis ihan tänne otsaan asti, jotta ei jätetä tähän mitään niin kuin tyhjiä välejä. Jollain hevosilla, roduilla saatetaan tehdä silleen esimerkiksi arabeilla, että tähän niin kuin leikataan sellainen lyhyempi harja. Siinä edelleen on harjaa, jotta se ei ole niin kuin kaljukohta. Mutta mä laitan tähän vielä pari jouhituppoa ennen kuin tehdään toi otsaharja. Sitten seuraavaksi meillä olisi otsaharjan kiinnitys. Eli otsaharja on hyvä aloittaa lähestulkoon täältä niin kuin korvan takareunan kohdasta aina sitten tähän niin kuin korvien etureunaan asti. Ja kansi jättää sellainen väli, että siihen tulee vähintään 3 tällaista jouhituppoa, koska muuten siitä tulee sitten liian ohut. Ja otsaharjaa varten tehdään tämä ihan samalla tavalla kuin muukin harja, mutta 2 langan sijasta mä laitankin nyt 3, jotta siitä tulee sitten vähän paksumpi. Jos haluaa tehdä oikein paksun, niin voi laittaa 4, mutta sitten kannattaa huomata, että tavallaan näistä niin kun NS-solmuista niistä tulee sitten aika isoja ja ne näkyy sieltä. Laitetaan tähän nyt otsaharjaksi aina 3 jouhea kerrallaan. Ja voi olla, että mä laitan tähän yhteensä 4 jouhituppoa niin kuin otsaharjaa varten, koska tämä mohair on kuitenkin aika ohutta lankaa. Ja vielä yksi juttu, joka harmittavan usein on väärin otsaharjan kanssa, on se, että se otsaharja tehdään niin kuin näin päin, eli korvasta korvaan. Mutta kun me katsotaan oikeaa hevosta, niin oikealla hevosella se harja menee niin kuin näin. Eli siinä ei kasva se harja niin kuin näin päin korvasta korvaan, vaan se on niin kuin pitkittäin. Mä laitoin tähän nyt 3 tällaista isompaa tuppoa otsaharjaa varten,
Ja ennen kuin laitetaan se viimeinen, eli 4, kiristellään nää täältä. Sitten tehdään tähän apulankaan solmu ja jätetään ennen tätä solmua tähän tällainen sopiva väli, että siihen vielä mahtuu 1 jouhituppo. Sitten taitetaan tää jouhituppo taas niinku kaksinkerroin ja apulanka nyt siihen päälle. Ja sitten otetaan tää ompelulanka, pistetään se tosta kankaan läpi ja sitten vedetään se tänne niin kuin ton jouhitupon alta. Eli se jouhituppo on nyt niin kuin ompelulangan päällä ja apulangan alla. Pistetään tämä neula tästä apulangan solmusta. Tosta noin. Ja kiristetään. Sitten mä yleensä käännän tämän apulangan niin kuin tähän suuntaan, että se jää tänne alle piiloon. Sitten vaan laitetaan normaalisti tämäkin jouhitupsu kiinni. Sitten mä yleensä tykkään tämän apulangan pään pujottaa, jos on niinku eri lankaa. Niin mä otan täältä ison parsineulan ja niinku työnnän sen tänne hevosen sisään. Ja sitten katkaisen sen. Sitten mä vielä kiristelen tämän otsaharjan tästä. Katon, että siitä solmua ei jää tästä niinku mohairin alta nyt näkyviin. Sitten mä ompelen tämän viimeisen tupon tähän vielä kiinni, että saadaan pääteltyä tämä ompelulanka. Sitten mä katkaisen sekä tämän apulangan että ompelulangan. Eli näin. Ja otsaharja on tosiaan tossa noin. Eli se jatkuu ihan normaalisti tästä. Sitten harjan viimeistelyä varten mä teen tän yleensä niinku pöydällä. Mä laitan tämän hevosen tähän kyljelleen ja sitten mahdollisimman harvapiikkisellä kammalla mä niin kampaan ton harjan tolleen niin ylöspäin, että se on tossa litteenä. Ja sitten mä leikkaan nämä jouhien päät silleen, että ne on tasaiset, jotta kaikista tulee sitten yhtä pitkät. Ja sitten tämän otsaharjan mä yleensä tasaan erikseen, eli mä otan hevosen tähän ihan tälleen pystyyn, kampaan nämä jouhet suoriksi ja sitten mittaan ne kaikki samanpituiseksi. Sitten on tosiaan viimeinen vaihe hevosen tekemisessä, jos ei tosiaan tehdä tummennoksia, eli silmien ja sierainten tekeminen. Mä leikkasin tässä jo valmiiksi nämä, eli mulla on 2 silmää täällä ja sitten mulla on myös 2 sierainta. Mä teen silmät ja sieraimet yleensä huovasta ja sitten mulla on vaihtoehto tilausvalikoimassa, että halutessaan saa myös silmät ja sieraimet tekonahasta. Jos tekee huovasta, niin sen kansi olla sellaista suht niin kuin tykkyä, että se ei ole nyt mikään niin kuin ihan hirveän ohut. Ja halutessaan silmiin voi tehdä erivärisen taustan, esimerkiksi ruskean tai sitten niin kuin vaaleansinisen herasilmiä varten. Ja sitten voi tehdä erilaisia värityksiä. Mutta mä ajattelin, että tällä hevoselle sopisi ihan tällaiset perusmustat silmät. Huovan ja tekonahan lisäksi jotkut tekee esimerkiksi massasilmiä, mutta tälle tehdään nyt ihan tällaiset perussilmät. Sitten ennen kuin me voidaan ommella ne, niin kiinnitetään ne nuppineulalla oikeille paikoilleen. Mä aloitan yleensä silmistä. Eli mä tässä katon, että missä kohtaa ne näyttäisi niin kuin hyvältä. Se voisi olla tossa aika hyvä. Sitten mä laitan sitä vähän nuppineulalla kiinni tuohon kohtaan. Ja sitten toiselle puolelle laitetaan silmä tismalle vastakkaiseen kohtaan. Ja miten mä katon, että tää tulee niin kuin tismalle vastakkaiseen kohtaan, niin katsotaan se tästä ylhäältä. Kuten nyt näette, niin ne on ihan eri kohdissa. Mä yleensä otan täältä vähän ompelulankaa avuksi. Sitten mä laitan sen tähän niin kuin toisen puolen silmän etureunasta tulemaan tästä keskipalan niin kuin yli, jotta mä näen sitten tästä, että mihinkä tämän silmän etureunan pitää tulla. Ja katsotaan tää silmä myös niin kuin samalle korkeudelle, mitä toi toinen on. Näin, siinä on nyt silmät vastakkaisissa kohdissa. Niin ja sitten myös katsotte, että niin kun tää silmän yläkulma tulee tosiaan yhtä kauas tästä niin kun keskipalasta. Ja sitten, että etäisyys korvaan olisi molemmilla puolilla sama. Sitten vaan vielä sieraimet nuppineulalla kiinni. Ja katsotaan nekin tosiaan vastakkaisiin kohtiin. Sieraimet voi myös tehdä upotettuna. Mä ajattelin, että mä voisin jossain kohtaa tehdä upotetuista sieraimista ihan oman tutoriaalinsa, mutta ne tehdään jo ennen kuin ommellaan se hevonen, eli sen leikkauksen jälkeen. Ja sierainten laittamisessa yksi asia, niin laittakaa ne oikein päin. Mä oon valitettavan usein nähnyt hevosia, joilla on sierain näin päin, tai sitten, että se on ihan siis ylösalaisin. Mutta kun me katsotaan oikeaa hevosta, niin niillä on sieraimessa se niin kuin leveämpi kohta alhaalla ja sitten se niin kuin kapenee tänne ylöspäin. Ne sieraimet vähän niin kuin kaartaa tälleen toisiinsa päin, eli ei ulospäin. Eli olkaa tässä tarkkana. Nyt meillä olisi silmät ja sieraimet kiinni nuppineuloon. Ja sitten seuraavaksi vaan kiinnitetään ne, eli mä ompelen ne mustalla langalla pienellä ompeleella. Jotkut tekee niin, että ne liimaa esimerkiksi kuumaliimalla tai pikaliimalla nämä silmät ja sieraimet. Mä ompelen sen takia, että siitä tulee paljon kestävämpi ja sitten sellainen nätimpi lopputulos.
nyt on molemmille puolelle ommeltu silmät ja sieraimet. Ja mä kyselin tuolla Instagramissa vähän, että halutaanko tälle tummennoksia. Niin eniten vastattiin, että tekisin tälle joku ihan pienet tummennokset ja sitten vähän pinkkiä turpaan, koska tosiaan tää valkoinen merkki tulee tänne turpaan asti. Ja tummennosten tekemisestä multa löytyy myös tutoriaali, tai oikeastaan tummennosten ja värityksen tekemisestä, eli esimerkiksi paprikakuvio. Mutta mä tosiaan käytän tällaisia brushmarkeritusseja. Mä katson täältä nyt sopivan sävyn tähän ja sitten tehdään ne tummennokset. Joo, mä valitsin nyt tästä nämä sävyt, eli tällainen niinku pinkki ja sitten tällainen suht tumma, mutta lämpimän sävyinen harmahtava. Ja nyt mä sitten lähden tekemään näitä tummennoksia ja pinkkiä turpaan. Ja itse asiassa tässä kohtaa mä otan nyt nämä nuppineulat pois täältä hevosen suusta, että mä saan sitten tehtyä mahdollisesti tänne suun sisäpuolelle noita tummennoksia. Tässä olisi nyt tummennokset ja pinkit kohdat tehty. Eli mä laitoin tämän silmän ympärille vähän niin kuin harmahtavaa ja sitten tähän yläreunaan mä laitoin pinkkiä, koska tässä on tosiaan tää merkki. Sitten turpaan laitoin jonkun verran tähän merkin päälle tätä vaaleanpunasta ja sitten tein ihan turpatummennoksen tällaisen aika pienen ja sitten tämän silmän ympärillä on harmaata. Seuraavaksi onkin sitten tämän keppihevosen tekemisessä viimeinen vaihe ennen sitten kepitystä. Ja se on valopilkkujen tekeminen. Valopilkut voi tehdä monella eri tavalla. Ne voi tehdä esimerkiksi kynsilakalla, maalitussilla tai sitten ihan leikkaamalla valkoisesta huovasta tai vaikka paperista sellaisen ihan pienen pyöreän palan ja sitten liimaamalla sen tähän silmään. Mä käytän tällä hetkellä kynsilakkaa. Valopilkkujen teko aloitetaan sillä, että mä katon niin kuin nuppinaulalla täältä hyvän kohdan, että mihinkä mä teen sen valopilkun. Ja se olisi aika lailla tossa. Mulla on kynsilakkaa ja sit mulla on tällä niin kuin on tarkoitus tehdä kynsiin jotain pisteet tai jotain, mutta mulla on tää jäänyt, niin laitan tähän päähän kynsilakkaa. Sitten tarkasti otan tän nuppinaulan tästä pois ja tarkasti samaan kohtaan teen sitten tän valopilkun. Ihan pieni tällainen pyöreä piste tänne. Mun pitää vielä laittaa useampi kerros tähän, mutta se olisi niinku tossa kohtaa. Sitten mä teen myös tonne toiselle puolelle ja sitten mä ihan kynsilakalla niinku vahvistan nämä ja annan sitten kuivua. Ja myös valopilkkujen tekemisessä olkaa tarkkana, että teette valopilkut molempiin silmiin niinku samaan kohtaan. Sitten kun mä oon saanut nämä pilkut tehtyä molemmille puolille, niin sit mä vaan vahvistan sen kynsilakalla. Ja toki siis suoraan voisin vaan laittaa sen kynsilakalla ilman työkalua, mutta tästä tulee vähän isompi kuin mitä toi nyt on, niin mä haluan ensin varmistaa, että se tulee tasan oikeaan kohtaan, ennen kuin mä sitten teen sen niin kuin lopullisen valopilkun. Eli tämmönen. Ja sitten vielä toiselle puolelle. Ja noin. Eli valopilkut saa olla ihan tällaiset pienet, ei kannata tehdä niistä liian isoja. Nyt mä annan sen kuivua ja sitten näytän teille lopputuloksen. Ja tässäpä meillä on nyt täysin valmis keppihevonen. Tai no, sillä ei ole keppiä kiinnitetty, mutta mä en sitä tällä videolla näytä, koska en tiedä meneekö tää hevonen sitten kepin kanssa vai ei. Mutta multa löytyy kepin kiinnityksestä tutoriaali, joten käykää katsomassa se. Ja tämmönen. Muuten aika simppeli hevonen, mutta tein sitten tosiaan tummennokset ja pinkkiä turpaan. Mutta toivottavasti tästä tutoriaalista oli nyt apua. Tää oli tosi kysytty. Ja nyt oli vihdoinkin aika sitten tehdä uusi tutoriaali, koska siitä edellisestä on tekotavat vähän muuttuneet. Ja muutenkin se oli jo aika vanha video. Joten ei muuta kuin paljon kiitoksia katsomisesta. Muista tykätä videosta ja jättää kommentti. Voitte kommentoida, että onko hevosen tekemisessä joku sellainen vaihe, johon te tarvitsisitte apua. Elikkä jättäkää ehdotuksia tonne videon kommentteihin. Ja muistakaa myös tilata kanava. Ja sitten ensi videoon. Moi moi!